So again, with Levy and Nora, we're going to start with the base. We're going to work on the smaller circle. And we're first of all going to establish that smaller circle. So we really feel what bend Levy needs through his body. Eli aloitetaan sitten samasta harjoituksesta 10 ympyrä. Ja Sara pyysi Nora todella tuntemaan, minkälaista taivutusta Levi tarvitsee. Okay, so we compare Levy with the previous horse, completely different breed, carries a bit more weight, slightly longer through his back, and quite different actions with his legs, the way he uses them in the sense of elevation. Ja nyt jos verrataan Leviä tuon edellisen hevosen, hän se on täysin eri rakenteinen ja käyttää jalkoja ihan eri tavalla kuin äsken. Okay, so same exercise, small circle, yielding to a bigger circle, step by step, trying to feel at this point where Levy's balance is. Sama harjoitus. Taivutetaan ulos päin isommalle ympyrälle. Tunnetaan, missä se Levin tasapaino on, missä se takajalat on. Okay. Now, Levy's like the previous horse, he's got a big solid neck, so therefore he's not. And what we see with Levy as well is that he's able to maintain this walk. He's not getting quicker, he's not slowing down. This is his walk for this moment. It may change further on in the training as his back gets stronger or his back gets looser. But for this moment, this is what this horse needs in the walk. Eli mitä me nyt nähdään, että tämä on tällä hetkellä Levin hieno käynti. Voi olla, että tämä käynti muuttuu, kun sen koulutustaso nousee, kun sen selkä alkaa vielä rentoutua ja nousta ylöspäin. Mutta tällä hetkellä tällä hevoselle tämä on tosi hieno käynti. Okay, so now what we're going to show you is what normally happens when we see riders, the majority of riders walking their horse. If you like to really ask them to walk fast and do the same exercise, we're going to look and see what happens to his balance. Eli nyt katsotaan, mitä tapahtuu, jos ratsastajat yleensä pyytää hevosta kävelemään nopeammassa tahdissa. Katsotaan, mitä Levin tasapainoilla tapahtuu. What we see is it's much harder for him to connect behind. And what he has done, he's just really put his head behind the vertical. Eli se on paljon vaikeampaa tässä kovan nopeampi tempoisessa käynnissä säilyttää tasapainoa. Ja näette, että se nokka painuu tuonne luottiviivan taakse, että se on vaikeampi käyttää takajalkojaan. And he also uses the ability to carry himself. All of a sudden now, we're pushing him forward, he's reliant on the rider to keep him there. Eli tässä Breaking balance as we go forward in the walk, we yield him out, bring his balance back, and then he's able to go forward and make a correct transition rather than a falling transition. Eli nyt tehdään sama harjoitus kuin edellisen hevosen kanssa ulospäin taivuneena, ja sitten kun se hetki on hyvä, tasapaino on löydetty, sitten pyydetään hevosta siirtyä raviin, käytetään takaosaa eikä kaatuneesta etuosaa. Okay, here we are. And walking, you can act a little bit as you come to walk. Okay, now what happened the first time? It wasn't, it was an okay transition, but it could be better. So with Levy, try and keep the bend there, but not so much with the shoulders to the inside. So his shoulders are more in line with his hindquarters. Okay? Eli siirtyminen oli kelvollinen, mutta asioita voidaan parantaa. Eli pitää taivutuksen ilman, että etuosa on niin paljon sisällä, enemmän sen ympyrän kaaren suuntaisesti. Set your inside leg drop down a little bit. Levy again is a little bit longer in hindquarters, so what we've got to be very careful is he puts his shoulders in, but he's not quite connecting 100% of those hind legs. That was better.
Eli tämä perusharjoitus auttaa myöskin sitten, kun ruvetaan tekemään vaikeampia harjoituksia. Hevosen on paljon helpompi tuntea ne jalat ja istuntaa, se tulee herkemmäksi niille, se kuuntelee niitä enemmän. Okay, so what we're going to do to finish off with legging, we're going to go back to a 15-metre circle, we'll ride 15. You're going to do a few steps of just bringing the bend to the inside, so we're going to shoulder in, and a few steps straight, or normal bend on the circle, and then a few steps to the bend to the outside. And again, everything we're doing with the horse is in time with his walk. Okei, laitetaan pikkasen harjoitusta, 15 metrin ympyrä, ja 15 metrin ympyrällä pyydetään muutamia askeleita avotaivutusta. Okay, so what happened just there when Laura changed the bend? There wasn't quite enough steps. Just letting him find his feet on the normal circle bend. Okay, so just give him a few more steps before you change positioning. Eli ensin ympyränmuotoinen taivutus, sen jälkeen muutama askel avotaivutusta, ja sitten taas vaihdetaan Yes, what we're doing is a few steps to the shoulder to the inside, bend, and then bend to the outside. Yeah, shoulder in, shoulder out. Eli 15 metrin ympyrällä ensin taivutus ympyrän mukaisesti, sitten muutama askel avotaivutusta, sitten taivutus ympyrän mukaisesti, sitten taivutus ulospäin ja sitten taivutus ympyrän mukaisesti. Eli vaihdellaan nyt taivutusta siellä 15 metrin ympyrällä. Again, what we're trying to do here when we do this exercise, every step the horse makes, we think, is he with my seat? Is he with me before you change or give him another direction? Is he stepping? Is he lifting his back? Does he understand? What am I asking him? Tarkoitus on, että tehdään tosi rauhallisesti ja kuunnellaan koko ajan sen hevosen tahtia. Kaikki apuannetaan hevosen tahtista. Sen käynnin tahti määrää meidän apujen tahti. Maintains this, you know his balance is correct. His balance is slightly back, he's carrying himself. We're preparing the bend for the new side. Eli me vaihdettiin suuntaa taittamalla hevonen sen suunnanvaihdon aikana ulospäin. Ja jos tahti säilyy, jos taivutus säilyy, se kertoo, että silloin tasapaino on niin hallussa. Ja samalla me valmistellaan sen seuraavan ympyrän, eli uuden suunnan taivutus. And what was very nice here is the walk did not change, therefore it was a nice balance. Tässä oli tosi ihailtavaa, että käynti ei yhtään muuttunut. Shoulder in, shoulder out. So even changing of direction is just as important movement as everything else we do on horseback. Everything we do is important. Eli joku suunnan vaihtaminen on tärkeää. Kaikki, mitä me tehdään hevosen perässä, on tärkeää. Kaikki. We all know how they react to the flylands rules. So if they feel that, they feel every single switch adjustment we make with our weight and our balance on top of them. Kaikki tietää, kuinka herkkiä hevoset on. Ne tuntee tärkeää istunnin pehalle. Ne tuntee jokaisen muutoksen meidän istunnassa. Kaikki pienet ja avitteet tehdään. Okay, so now we start to put these factors a little bit more together, these exercises. So we're going to do the same exercise that we're doing in walk with the trot. Okay? Okei, nyt tehdään sama 15 metrin ympyräharjoitus trotissa. Concentrated on outside happenings. And we just wait. We wait for that connection and feel the option to do anything again. Koko ajan kuunnellaan hevosta. Jos hevonen on vähän huomio häipyy jonnekin muualle, odotetaan, kun se on takaisin paikalle ja sen jälkeen pyydetään. Just watch the left hand.
Okay, when you can, bend to the inside, bend to the outside. And bring back your seat a little bit before you change the bend. Ja nyt Ramsey pyysi, että Nora kiinnittää vähän enemmän huomiota siihen, että leiri kuuntelee istuntaa ennen sitä taivutusvaihtoa. Good, and when you feel the right moment, you think the balance is correct, let's change the rein with the bend to the outside. Taas odotellaan, kun hetki on oikein, tasapaino on paikalla, We're looking at the Harrison circle, feeling where the balance is. He speeds up, we don't turn him. We bring it back, we find the correct speed. Taas odotetaan hevosta, kun se pääsee tasapainoon, sen jälkeen otetaan käsi. Good, good done. All right. Okay, same thing again. Let's move around a little bit and bring it back to walk. Good, okay, another nice exercise to finish off the session is the very simple 3-loop serpentine. So what we're going to do, Nora, is we're going to ride the 3-loop serpentine again, little by little, just let the reins lengthen. So we're trying to invite him to stretch, but we're using the loops and that subtle easing out in preparation for it to encourage him to relax, but still maintaining that nice soft walk so he doesn't rush forward. Eli loppuharjoitukseksi kolmikainen kiemurakla, jossa pyydetään hevosta rauhallisesti venymään. Käytetään näitä kolmikaisen kiemurauran pääntöjä ikään kuin pieninä ympyröinä, jossa voidaan sitä pikkasen taivuttaa. Käytetään sitä taivutusvoimaksen sen ympyrän perällä. So just like with Peter Youth's work, the starting, the warm-up is very important. But also this part too, this is chill out time. This is the end, we're finishing, we're relaxing out for both horse and rider. Ja niin kuin Penny ja Judithin osassa väkittely on tärkeää, mutta myöskin tämä jäähdytys on tärkeää. Tässä me pyydetään hevosta ja ratsasta ja rentoutumaan, jäähdyttelemään tästä harjoituksesta ja silti säilyttämään tasapaino ja tahti. What we see now in Levy is a nice walk. I don't know if you can notice it. He's a little bit softer with his foot placement. Yes, he's got a little bit more of an open walk. His back's a little bit loose, but he's much softer with the way he places those feet. It's not heavy footfall. Ja nyt huomataan, että jos te kuuntelette ja vertaatte siihen, kun Levi tuli,